No niin, hyvää päivää vaan kaikille. Mun nimi on Riku-Pekka Oksanen Jyväskylän yliopistosta ja esitän tässä pienen demon World Blown Day 2024 tapahtumaa varten. Ja tosiaan World Blown Day on tämmöinen kerran vuodessa tapahtuva Blonein sisällönhaltijärjestelmän päälle rakentuva online-eventti, jossa on sitten mahdollisuus kertoa, että mitä Blonella on viime aikoina tehty tai mitä sille kuuluu. Ja sisällönhallintajärjestelmänä Plone on meille Jyväskylän yliopistossa hyvin tuttu. Ollaan sen ympärille viimeisen 20 vuoden aikana rakennettu kaikenlaisia palveluita. Se on avoimen lähdekoodin ohjelmisto ja tosiaan lisenssimaksuton ja löytyy kansainvälinen kehittäjäyhteisö, mikä sopii hyvin tällaiselle julkisrahoitteiselle firmalle, kuten yliopisto, niin voidaan sitten käyttää sitä ilman lisenssikustannuksia ja rakentaa sen päälle rajattomasti erilaisia palveluita. Ja tänään ajattelin sitten esitellä tämmöistä asiaa kuin kotisivukode, eli me ollaan siis kautta vuosien tehty erilaisia planeetoteutuksia, on tehty kotisivuja ennenkin ja rakenneltu niitä, mutta tässä viimeisimmässä käänteessä niin meillä tulee tämmöinen tarve, että halutaan luoda pienellä vaivalla kevyesti räätälöityjä, helposti ylläpidettäviä, saavutettavia ja kivasti käytettäviä web-sivuja. Ja vielä sillä tavalla, että on niin kaksi eri käyttötarkoitusta. Toiset on tämmöisiä Jyväskylän yliopiston brändillä olevia sivustoja ja osa on sitten semmoisia, missä on vaikka kyse useamman korkeakoulun yhteishankkeesta. Ja sinne ei haluta sitten Jyväskylän yliopiston brändiä päällimmäisenä, vaan jotain semmoista kevyesti räätälöityjä värien ja footerin ja logon puolesta. Ja siihen me nyt sitten ollaan valittu Plone 6 sisällönhaltijärjestelmäksi. Ja ollaan tässä kevään aikana rakenneltu sitten sen pohjalle, että niin sanottua kotisivukoneetta. Ja sitä meinasin tässä demonstroida ja tämmöisen testisivuston kautta, että on hyvin mahdollista, että siellä demossa tulee jotain jännää vastaan, mutta katsotaan, miten tämä menee. Ja jos mä tuosta vaihdan ikkunaa tuonne, niin te pääsette näkemään tämän, että mitä täällä varsinaisesti tapahtuu. Ja tässä on nyt esimerkki tästä niin kuin yliopiston teemalla olevasta sivupohjasta. Eli sieltä löytyy tämmöisiä elementtejä kuin valtavan kokoinen haitarielementti, jossa on sitten linkki eteenpäin. Sitten löytyy tämmöistä hyvinkin väljää teemaa, tyyliä, jossa on jotain värikorostuksia osassa näitä elementtejä. Varsin kapea tämä perustekstisarake helpon luettavuuden takia. Sitten täältä löytyy tämmöinen palikka tai laatikkoleikki. Voi olla useampi sarake rinnakkain. Ja löytyy tämmöisiä nostoja, joissa nostetaan jotain sivuston sisältöä esiin. Eroten viivaa, valtavan kokoinen korostus, palikka ja nappia ja videoupotusta ja lista elementtiä ja myös tämmöinen haitari, jolla voi sitten piilottaa asioita, jotta niitä pääsee klikkaamalla saamaan näkyviin. Sitten täällä on tosi kätevä tämmöinen listaus- ja hakuelementti. Näytän kohta, miten se voi lisätä, jolla sitten voi nyt vaikka uutiset tapahtumat tuoda näkyviin sitten sopivassa järjestyksessä. Ja kaikenlaista muutakin sieltä löytyy. Tämän vuoden aikana on tarkoitus tämä nyt sitten vihkiä käyttöön. Navigointiin pari mahdollisuutta. Tässä on käytössä tämmöinen useampi tason navigointi, jolloin se aukeaa tähän alle. Tai sitten se voi olla ihan semmoinen yksitasoinen. Niin tämmöistä täältä löytyy. Ja katsotaan sitten, jos mä kirjaudun tuonne sisään, että miltä se muokkauspuoli näyttää. Tuosta. Noin. Plonessa on aina pyritty semmoiseen
tosi hyvään käytettävyyteen ja VisiVyk-toimintaan, eli se mitä ruudulla näkyy on se mitä sitten on myöskin tarjolla, ja se koskee myös tätä niin kuin kirjautuneen käyttäjän näkymää. Eli vasemmassa laidassa on aika vähän nappuloita näin niin kuin perusmuodossa, sillä on muokkaa nappia ja sisältönappia ja sitten lisää uutta nappi. Ja jos nyt ajatellaan, että tässä etusivulla, joka on aika iso pitkä sivu ja siinä halutaan sitten vaikka joku muutos tehdä tuonne johonkin kohtaan, niin sehän onnistuu tästä näin. Se latautuu muokkausnäkymään ja tosiaan on aika lailla yksi yhteen sen osalta, mitä sitten on myös se katselunäkymä. Täältä sitten laitetaan vaikka kuten tuossa. Noin. Siitä tehdään muutos ja tallennetaan, niin se muutos näkyy. Ja tässä nyt on tämä testisivuston hauskuus, että siellä saattaa jotain pientä häikkää tulla, mutta tuossa tuli tuo teksti, minkä lisäsin kuten tuossa, siellä se nyt näkyy. Ja se, mistä mä tykkään tässä Chrome 6, on tämmöinen tietty käytön nopeus, eli tallennus ja sivulta toiselle siirtyminen on niin kuin tosi näppärää ja nopeeta. Että ei tarvitse odotella sivulatauksia edes tässä muokkausnäkymässä, vaan kaikki tapahtuu sillä samalla sekunnilla, mitä pitääkin. Voisin näyttää seuraavaksi sitten uuden sivun lisäämisen, että otetaan vaikka tuonne tuommoinen, otaisiko täällä ohjeita osiossa jotakin. Täällä on tämmöinen hyvinkin perussivu olemassa. Lisään tänne ohjeiden alle vaikka uuden sivun, ja tuosta näkyy sitten, että tämmöisiä eri sisältötyyppejä siellä on. Näistä kaikki muu on tapponen perusjuttu, paitsi footer on meidän itse tekemä lisäosa sinne. Laitan sinne sivun. Ja vaikka tehdään tänne, että Ploneen 6 infoa. Ja tässä näkee, että tämä niin kuin muokkausnäkymän aloitus on tosi pelkistetty. Eli on siinä otsikko, tuolla on tämmöinen plussanappi, lisää palikka. Ja sitten se näkyy, että syötä tekstiä. Oikeassa laidassa näkyy palkki, jossa on sivu. Sitä tietoa, jotain asetuksia sille sivulle, ja sitten on tuommoinen palikka, kohta päästään siihen tarkemmin. Mut käytännössä tähän voisin kertoa, että Plone 6 on sisällön hallintajärjestelmä. Teelmä noin. Painan Enter ja siihen tulee uusi tekstikappale. Eli tälleen Enter-painalluksella tätä pystyy niin uusia tekstikappaleita sen laittamaan. Niitä voi myös copy-paste jostain muualta sen teksti, jos haluaa. Laitetaan tuohon joku väliotsikko vaikka, että tietoturva. Mä maalaan sen tekstin. Tähän aukeaa tämmöinen editori. Tehdään tuosta otsikko. Painan Enteriä. Kirjoitan sinne, että tietoturva on korkealla tasolla. Noin, ja sitten laitetaan tuohon, että käytettävyys. Se on hyvä. Tehdään käytettävyydestä väliotsikko. Noin, tallennetaan tuo sivu. Siellä se näkyy. Mennään takaisin muokkaamaan, ja kuten näkyy, niin tämä on todella nopea tämä siirtymä muokkauksesta katseluun. No sitten, mikä täällä on hauskaa, niin mehän web-sivuja ei rakennella pelkästään tekstin ja otsikoiden perusteella, vaan olisi kiva saada jotain kuvaa tai jotain videota tai muuta. Ja silloin me tullaan tämän Plone 6 käyttöliittymässä niin sanottuihin palikkoihin, eli englanniksi blokki, joita täältä voi sitten lisätä erilaisia tuosta plussanappulasta, niin se tarjoaa, että mitäs kaikkia palikoita täältä nyt löytyy, ja niitä on aika paljon. Tämä samankaltainen käyttöliittymä ehkä muistakin siellä on järjestelmistä voi olla tuttu. Mutta
jos lähdetään nyt vaikka tuommoista ihan isosta esimerkistä liikkeelle, eli etusivumaisesti halutaan joku iso kuvakaruselli sinne, niin tästä se lähtee. Ehkä siihen tulee slideri, ja nyt kun meillä on tämmöinen ei ihan perus tekstipalikka, vaan ylipäätään joku palikka, niin sen asetukset tulee tähän oikeaan laitaan. Ja tässä sliderissa on tarkoitus niin kuin näyttää sisällö, nostaa esiin semmoista tärkeää sisältöä tältä sivustolta. Ja voisin tästä lähteä koettamaan, että olisiko täällä joku, vaikka ota yhteyttä sivu tai infosivu tai ohjeita sivu. Tai me otetaan tuo infosivu, nostetaan sitä esille. Eli nyt meillä on linkkaus sinne infosivuun. No ei näytä vielä kauhean ihmeelliseltä, mutta me halutaan siihen joku kuva. Voidaan se täältä valita olemassa olevista kuvista tai sitten voidaan se sitten ladata omalta koneelta, mutta otetaan tuossa on vaikka tuommoinen tietokoneen kuva, näin. Nyt meillä on kivaa kuvaa sitten siinä. Otsikkona on, että infoa kotisivukoneesta. Laitetaan nappiin, että lue lisää. Täällä on tämmöinen head title, vaikka ohje ja kuvaukseen, että kaikki mitä sinun tarvitsee tietää. Näin. No nyt meillä on siinä karusellissa yksi kohde, mutta karusellissa pitää olla useampi, niin lisätäänpä sinne toinenkin. Laitetaan tästä vaikka niin, että otetaan yhteyttä. Se on täällä nyt kakkos sliderissa. No siellä sivulla, ota yhteyttä sivulla, olikin jo tämmöinen niin sanottu nostokuva, joten se tuli tuohon kivasti suoraan. Tuki ja autamme mielellämme. Tuohonkin laitetaan, että ota yhteyttä. Ja vaihdetaan tällä sitten toi niin kuin tekstiloora tuonne oikealle puolelle, niin se istuu paremmin tämän alla olevan kuvan kanssa. No seivataanpa se ja katsotaan miltä näyttää. No siellähän se nyt sitten on ja tämä voi kivasti täällä selailla. Näin. No sehän ei meille vielä riitä. Halutaan lisätä tänne sitten joku tekstiblokki vielä seuraavaksi. Laitetaan sinne, että sisällön tuotannon vinkkejä. Tähän sitä otsikko. Lisätään sen alle hyviä vinkkejä. Ovat muun muassa listojen käyttäminen. Noin. Kohta yksi. Tehdään tuosta tuommoinen numeroitu lista. Kohta kaksi. Kolmas. INE. Noin. Ja isketään sinne sitten vielä seuraava kappale. Tähän voitaisiin laittaa taas joku vähän erikoisempi palikka, niin mikäköhän sieltä voisi olla kiva. No tämmöinen sarakkeisto, eli tehdään tähän kaksi kolumnia, kaksi saraketta. Ja muutetaan tämän kohdan niin kuin taustaväriä. Me ollaan yliopiston brändistä otettu taustavärit, mitä täältä voi vaihtaa. Lisätään tonne tekstiblokki ja sitten laitetaan tähän, että huomioithan saavutettavuuden. Laitetaan tänne tekstiblokki. Laitetaan siihen, että muista myös helppo luettavuus. Vaikka näin. Ja sitten tallennetaan toi, niin katsotaan miltä se näyttää. Ja näyttää siltä, että se taustaväri sinne saatiin vaihdettua. Sitten isketään tuonne seuraava palikka. Laitetaan sinne vaikka
vaikka tämmöinen separaattori, laitetaan sille elementille sininen taustaväri, laitetaan sen jälkeen taas sitten tekstiä. Mistä se me kerrottaisiin? Tässä voisi olla vaikka ylläpitäjille vinkit noin. Huolehdi oikeuksista. Tehdään tuosta otsikko ja tallennetaan. Tämä on silleen mukavaa, että muutos, tallennus, muokkaus, se on tosi nopeata käyttää. Tuosta mä nyt en ole ihan tyytyväinen tästä taustaväritetystä Sarake-blogista. Siinä meillä on vielä vähän hiottavaa. Otetaan se taustaväri pois, niin se ehkä sopii sitten paremmin. Noin, katsotaan vielä. Joo, toi on parempi. No tehdään sitten seuraava esimerkki tänne. Tämä on melkein mun suosikki, eli luettelo. Teillä on iso sivusto, ja te haluatte nostaa jollekin sivulle sieltä sivustolta sisältöä tietyillä ehdoilla. Niin tässä se on älyttömän joustavaa. Laitetaan tänne vaikka, että uutisia. Uutisia. Noin. Hakuehto on tyyppi. Noin. Ja se on uutinen. Ja laitetaan variaatioksi, että grid, millä saadaan tuommoiset kivat laatikot. Siihen meillä on vain yksi uutinen tällä sivustolla, joten laitetaan siihen vielä tapahtuma. Tadaan, meillä tulee pari tapahtumaa ja yksi uutinen tuohon listaukseen. Voidaan järjestellä ne luontipäivän tai julkaisupäivän tai tapahtumapäivän mukaan. Voidaan rajoittaa tuloksia vaikka kahteen. Ja tehdä kaikenlaisia muitakin ehtoja, että jos niissä on otsikossa tietty sana tai jos niissä on tietty avainsana käytössä, niin sen perusteella pystyy rajaamaan. Tai jos ne on täällä sisällössä tietyssä rakenteessa. Se on ehkä semmoinen asia, mistä pitää sitten tässä mainita. Taas mennään tuonne sivulle, ja siltä kohtalo taatuu. Eli monessa sisällönhallintajärjestelmässä se sisällön rakenne on sillä tavalla, että teillä on juuri, jossa on sitten kaikki sisältö rinnakkain. Ja sieltä sitten jostakin mediakirjastosta kaivetaan kamaa. Monessa sisällön rakenne on kansiomainen. Eli tässä sivustolla, kun on info, ottaa yhteyttä, ohjeet, ajankohtaista niin kuin sivut, niin niiden alla on sisältöä. Ja silloin se niin kuin on tämmöistä ihan perustietokonetta käyttäneille aika loogista, että sulla on kansio, jonka alla on sisältöä, jonka alla voi olla lisää sisältöä. Ja tuosta jos katsotaan nyt sitten vaikka täältä sisältövälilehteen, niin me nähdään, että meillä on täällä info, ota yhteyttä, ohjeita, footeri ja sitten on joku kuva siellä ja sitten ajankohtaista. Ja ne on näköjään julkaistu näistä suurin osa. Assets ja footeri on tämmöisiä poikkeussisältöjä. Assets on jonkin sortin mediakirjasto. Tässä on nämä perussivut. Ja tästä nyt tämmöinen pikkutemppu, että jos mä otan ohjeita raahaan täällä järjestyksessä ykköseksi, lataa tuon sivun uusiksi, niin se ohjeita on sille järjestyksessä ykkönen tuossa navigoinnissa. Eli tämmöisiä helppoja juttuja siellä on. Ja ohjeiden alla on sitten tuo Plone 6 infosivu, joka on yksityisenä. Kun mennään sinne, katsellaan sitä, tuossa näkyy punainen palkki, niin täältä kolmen pisteen takaa voin sitten käydä sen julkaisemassa noin. Ja nyt se näkyy sitten ilman kirjautumistakin kivasti. Täältä kolmen pisteen tapaan löytyy nyt kaikenlaista muutakin hienosäätöä, että voidaan tehdä käännöksiä, yksi yhteen käännöksiä, ja silloin versiohistoria, ja silloin käyttöoikeuksia voi jakaa. Voi tehdä tämmöisiä lyhytosoitteita sillä sivustolla, ja ylipäätään vaikka sen sivustoa tai sisältöä siirtäisi paikasta toiseen, niin linkit kaikki pysyvät sillä ehjänä.
Näin, eli siitä me saatiin nyt sitten pienellä vaivalla tehtyä tuommoinen varsin näyttävä alasivu. Otetaan täältä sitten vielä joku muu tempaus, eli otetaan tuolta vaikka muuttolintujen kevättapahtuma. Niin tässä on sisältötyyppinä onkin tapahtuma eikä sivu, ja silloin tämä sivurakenne on vähän erilainen. Eli tapahtumalla on sitten omat asetuksensa täällä, jossa näkyy, että milloin tapahtuma alkaa tai päättyy tai toistuuko se edespäin. Otetaan sen tapahtuma olla rauhassa. Sitten mulla on täällä tämmöinen ota yhteyttä sivu. Siinä on tekoälyllä luotu pari esimerkkikuvaa yhteyshenkilöistä ja jokaisella on sitten oma sivunsa täällä näin. Ja tässäkin sivulla sitten on käytetty muokkausnäkymään, kun meen, niin tässä on tämmöinen listauselementti tai oikeastaan hakuelementti, eli listauksen lisäksi siihen voi laittaa tämmöinen hakukenttä, joka hakee siitä sisällöstä, minkä te itse määrittelette. Eli teillä voi olla tosi iso sivu, jossa voi olla ohjeosio, ja sitten te haluatte kohdistaa sen haun vaan siihen ohjeosioon, ettei se näytä kaikkea muuta turhaa sieltä. Niin tällä se on hyvin helppo tehdä. Hyvä. Katsotaan, mitä muuta juttua täältä voi sitten vilkaista. No, ehkä ihan semmoinen niin kuin asia kuin mobiiliresponsiivisuus. Niin jos tämä sivua tästä pienentää, niin se kivasti taittuu mobiiliin sitten myös tässä muokkausnäkymässä. Eli pystyisi ihan kivasti mobiilissakin muokkaamaan tai ainakin katselemaan. Tuossa on vielä taulukkokin, joka muuten toimii kivasti mobiilissa, vaikka se taulukoiden kanssa ei olekaan itsestäänselvyys. Niin tässä on tämä niin kuin yliopiston teemalla oleva esimerkkisivu. Ja mainitsin tuossa alussa, että meillä on niin kuin kaksi tarvetta. Että on tarve tehdä näitä yliopistoteemaisia sivustoja ja sitten kevyesti räätälöityjä sivustoja. Ja voisin semmoisen tuosta nyt näyttää. Vaikka tämä työelämäpedagogiikkaa korkeakoulutuksessa. Niin täältä löytyy nyt tämmöinen sivu. Eli äkkivilkaisulta tunnistaa, että ihan samankaltaisia elementtejä täällä on. Mutta ihan jo näillä niin kuin värien muutoksella, footerin muutoksella, logon muutoksella tästä saa oman näköisensä. Ja täällä on sitten taas ollut käytössä tämä yksinkertaistettu navigointi, eli siinä ei tule mitään pudotusvalikkoa. Se on nyt sitten siellä. Ja tässä oikeastaan se, mikä on hauskaa, niin jos mä kirjaudun tuonne noin, niin mitä me ollaan kehitetty itse tämän niin kuin valmiin pohjan päälle. Tässä on aika paljon valmista, mitä me ollaan avoimena lähdekoodina voitu ottaa käyttöön, eli plonebutonen ja sen päälle tiettyjä ilmaisia lisäosia. Tai no kaikki plone lisää saatu ilmaisia, mutta ollaan niitä otettu. Ja me ollaan sitten itse tehty sinne päälle vähän lisää herkkua. Täältä löytyykin tämmöinen light side settings, jossa periaatteessa niin kuin yhdellä napin painalluksella saa sen yliopiston teeman siihen päälle. Yhdellä napipainalluksella saa megamenun aktivoitua, eli sinne tulee se pudotusvalikko. Ja sitten yhdellä napipainalluksella saa, täältä vaihdettua otetaan näitä kolme väriprofiilia. Eli jos mä tuonne heitän vaikka, annaas vaikka 34, ja tuohon laitetaan vaikka 564, niin katsotaan, miten toi vaikuttaa tuohon pääväriin, että muuttuuko se violetisti johonkin toiseen. Mä tallensin sen ja sitten mennään vähän aikaa katselemaan, että tapahtuuko täällä jotakin muutoksia. Meniköhän se nyt tuonne alalaitaan, se on vähän tämmöinen tummemman vihreä. Se, olikohan se kuitenkin nyt toi main color ja sitten tämä on se kakkosväri. Joo, tänne tuli tämmöinen kirkkaan vihreä nyt sitten. Eli otetaan taas tuolta
Light side settings laitetaan tuohon vaikka, että vaikka 4444. Se voi olla, että se muuttuu sitten varsin tummaksi, mutta katsotaan, miten siinä käy. Jos tätä sivustoa vähän tässä päivittelee. No kappas, sehän muuttuu. Eli nyt se tuli tämmöinen tumma harmaa tuosta yläpalkista. Näin. Ja hyvin pienellä muutoksella sitten saa. Ja täällä nyt muuttuu sitten näiden tiettyjen lohkoelementtienkin tausta samalla. Eli ihan parilla muutoksella tuolla niin kuin sisällöntuottajana tai pääkäyttäjänä pystytään sivun ulkoasua vaihtamaan. Ja tuonne kun heitti sen kun toisen logoon, niin sitten meillä olisikin toisen näköinen sivusto. Ja no nyt pitää vielä käydä vaihtamassa ne värit kohdilleen, mutta sehän kyllä onnistuu. Hyvä, palaan vielä tuonne alkuperäisen saitin puolelle. Ja katsotaan, jos mä sieltä vielä näyttäisin jotakin sitten nopeasti. Jäikö täältä joku elementti mainitsematta? Katsotaanpas. Nyt haitari oli siellä, no sitähän voisi koittaa. Tai oikeastaan pari juttua ihan tästä sisällönhallinnasta. Voisinkin tehdä semmoisen, että joo, tää on hyvä. Täällä enkkupuolella mulla ei ole vielä ajankohtaista osiota. Suomenkielisellä puolella on. Mä voin tehdä näin, että otetaan tuo ajankohtaista sieltä näkymässä. Kopioidaan se noin. Sitten mennään sinne enkkupuolelle ja liitetään se sinne. Nyt meillä on siellä ajankohtaista osio myös enkkupuolella. Kas näin. Sitten vaan muutetaan siihen, että news and events ja tallennetaan. Nyt meillä on enkkupuolella news and events. Ja mä kopioin tosiaan sen niin kuin ajankohtaisesta kansion tai sivun ja sen alla olevan sisällön tänne enkkupuolelle. Täällä nämä nyt kaikki on sitten enkkuna. Ja kopioinnin jälkeen ne meni yksityiseksi, eli niitä ei olisi automaattisesti julkaistu. No sitten mä voisin tehdä näin, että ruksataan noin kaikki. Laitetaan siihen state ja publish. Vaihdetaan työnkulku rekursiivisesti myös, jos niiden alla jotain sisältöä ja nyt ne on julkaistu. Eli nyt meillä muutamalla klikkauksella saatiin sitten copy-pastettua ja julkaistua myös enkkupuolelle tämä uutiset osio. Hyvä. Toki näitä nyt sitten pitäisi vielä kääntää englanniksi ja sitä rataa, mutta se on sitten vaan sisällönhallintaa. Olisiko täällä jotain muuta huomionarvoista? Joo. Katsotaan. No ehkä sitten yhteenvetona vielä tästä koko hommasta, että käytetään Plone-seltahantijärjestelmää, ollaan kehittämässä sitä kotisivukonetta parhaillaan. Tämä oli tämmöinen pikainen demo siitä. Tehdään sillä kahdenlaisia sivustoja, yliopistoteemaisia ja kevyesti räätälöityjä. Tavoite on, että se olisi hyvinkin helppokäyttöinen ja nopea ja tehokas työkalu web-sivustojen tekemiseen. Ja plone.orgista löytyy lisää tietoa siitä Ploneesta, että sitä saa kyllä kaikki muutkin käyttää. Avointa lähdekoodia, kun se on. Ja mun puolesta kiitoksia. Tässä oli tämmöinen pläjäys ja ei muuta kuin hyvää päivänjatkoa kaikille.